Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Paavo Väyrynen on vähän loukkaantunut, eikä varmasti syyttä. Kyllähän Paavo Väyrynen on hyvin keskeinen vaikuttaja ollut suomalaisessa politiikassa ja hän on nyt pyrkinyt presidenttiehdokkaaksi ja tässä kannattajakorttien kerääminen on ollut vähän ilmeisesti haasteellista. Mutta onhan hän tehnyt valtavan elämäntyön. Ja nyt eri syistä, mutta myöskin sen takia, että hän ei ole saanut kutsua, Väyrynen on nyt jo 3 itsenäisyyspäiväjuhlista ollut pois, ja nyt hän odotti ja toivoi, että hänet sinne kutsuttaisiin, ja hän suoraan sanoen suuttui siitä, että häntä ei kutsuta, ja vaimokin on hyvin pettynyt, että olisi päässyt Paavon kanssa sinne linnan juhliin, eikä hän tuo nyt vanhalle poliitikolle ja pitkäaikaiselle Suomen asioihin vaikuttajalle olisi nyt ollut ihan kohtuullinen. Kyllä nyt varmaan Paavo Väyrynen sinne vaimoineen olisi mahtunut. Mutta kutsua ei tullut, että siinä nyt sitten spekuloidaan, että miksi Niinistö ei kutsunut. Siitä aikaisemmin hän on puhunut jostain rotaatiosta, eli että vaihdetaan, mutta nyt kun ei 3 ole Väyrystä sinne kutsuttu, niin eiköhän se nyt olisi ollut ihan sopiva hänet nyt kutsua, että Niinistö olisi kutsunut hänet viimeistä kertaa, kun Niinistö järjestää tämän itsenäisyyspäivän juhlan. Mutta että ilmeisesti siis ainakin vihjeestä sai siis sen käsityksen, että jotenkin Niinistö on loukkaantunut omalta osaltaan tai jotain hänen ja Paavon väleissä on. Mutta eihän siinä nyt, jos kättelee ja Paavo on monen ison joukon yksi vaimonsa kanssa osa, niin eihän se nyt kovin loukkaavaa pitäisi olla. Ja kuitenkin Paavolla on pitkä elämäntyö ja hänellä on kannattaja seuraaja. Mä luulen, että tällä voi olla negatiivista vaikutusta nyt jo entisestään tähän keskustapuolueen presidenttijuttuun, koska nyt Rehni oli viimeisessä mittauksissa samalla kannatusprosentilla kuin tuo Jussi Halla-aho. Ja ei se nyt, ja se on se 10%, johonka tuo keskusta on nyt ajautunut. Ja Rehn on keskustan virallinen ehdokas, plus että hänellä on tämä valtuuskuntakin takana, mutta joka tapauksessa, niin ei tästä nyt ihan kiva maku tule. Oli sitten Paavo Väyrysestä mitä mieltä vaan, niin kyllähän siis jotenkin luulisi, että tämmöiset käytöstavat ja tämmöinen vanhan miehen pitkänaikaisen poliitikon, jolla on suuri merkitys ollut Suomenkin politiikkaan, niin ei tuo nyt kauheasti ollut, että hän olisi ollut, että hän olisi päässyt itsenäisyyspäivän juhliin. Kyllä siis Paavo Väyrystä on loukattu aika tavalla näiden viimeaikoisien vuosien. Joku sanoi, että on syytäkin ja että se on hänen oman syynsä, mutta en mä nyt oikein usko, että siinä nyt mitään järkeä on Paavoa sillä lailla sorsia, että ettei nyt pääsy tähän itsenäisyyspäivän juhliin. Ja on, mistä siinä oikein on pohjimmaltaan kysymys, olisi tietysti ihan mukava tietää. Mutta jäädäänpä miettimään tätäkin asiaa, että mikä tekee jostakin inhokin niin, että hän ei pääse sitten edes virallisiin edustustilaisuuksiin mukaan. Ottaa huomioon, että siis Paavo Väyrynen hän on saanut Suomen leijonan ritarikunnan suurmestarin arvon, suurristin. Ja Maino Koivisto antoi sen hänelle 1987. Mutta tämmöistä tämä elämä tässä maailmassa on, että ihmisiä ei kohdella ihan aina oikein ja tasapuolisesti, mutta toivotaan, että me päästäisiin yhä enemmän siihen, että tämmöiset henkilökohtaiset kaunat ei ratkaisisi, vaan että meillä olisi vähän ymmärrystä ja arveliaisuutta toisillekin ihmisille, varsinkin jos he ovat tehneet pitkän päivätyön. Kiitos teille ja jatketaan. Tilatkaa ihmeessä tämä kanava, että voidaan yhdessä pohtia. Kiitos. Hei hei.